Hyvin arvoisalle Helsingin maistraatille. Kauan aikaa on kaivattu tarkoituksenmukaista, erityisesti rautalaivojen kuiville ottamis- ja korjauslaitosta. Ei vain Helsingin kaupunkia, vaan koko Suomeakin varten. Voidakseni ainakin jossain määrin ja vähäisen kykyni mukaan poistaa tätä puutetta, olen katsonut aiheen anoa, että se niin sanotulla punavuorilla tässä kaupungissa sijaitseva maa-alue luovutettaisiin minulle siihen liittyvine kareineen ja kallioluotoineen. Ei vain perustaakseni ja ylläpitääkseni siellä telakkaa, vaan myös rakentaakseni sanotulle laitokselle tarpeellisen konepaja. Samalla kuin muuten anon, otettaisiin huomioon myös se hyöty, jonka kaupunki ja sen asujaimisto tulevat laitoksesta saamaan. Näin kirjoitti varatuomari Adolf Törngren anomuksessa elokuussa 1864. Paikka oli valittu hyvin. Syvä Hietalahti sijaitsi melkein avoimen meren äärellä ja oli Helsingin satamista liikenteelle ja telakalle sopivin. Esitykseen suhtauduttiin suopeasti ja erioikeuskirja myönnettiin keisarillisessa Suomen senaatissa maaliskuun 4. päivänä vuonna 1865. Perustamiselle oli kuitenkin ehto. Valmista olisi tultava 5 vuodessa. Työt aloitettiin ripeästi vuonna 1866 ja päätettiin seuraavana vuonna. Rakennustöihin osallistui noin 300 työntekijää. Ensimmäinen telakointi tehtiin huhtikuussa 1868 ja juhlallinen vihkimistilaisuus pidettiin saman vuoden lopulla. Alkutaipaleella 1870-luvulla telakalla rakennettiin kaikkiaan 16 rautalevylaivaa. Oli höyrypurtta, hinaja ja varppihöyryä. Lisäksi tehtiin puusta proomuja, pelastusveneitä ja muita aluksia. Konepajalla valmistettiin myös keskipakoispumppuja, jousivasaroita ja höyrykattiloita. Telakkaa kehitettiin ja laajennettiin vuosien varrella. Merkittävä edistysaskel otettiin 1880-luvulla, kun telakalle saatiin sähkö. Työntekijöiden määräkin kohosi pitkälti yli 100. Laivan korjaus oli tuottoisaa toimintaa, mutta harmillisen kausiluonteista. Kalliita tiloja ja laitteita ei kannattanut seisottaa tyhjän panttina ja osaavista työntekijöistä haluttiin pitää kiinni. Toiminnasta piti saada ympäri vuotista ja telakan sepät alkoivatkin rakentaa myös rautatievaunuja. Monipuolisuudesta huolimatta telakka ajautui konkurssiin vuonna 1895. Toiminta siirtyi uusille vakavaraisille omistajille, joiden tuella hankittiin kaivattua lisätilaa ja kehitettiin tuotantolaitoksia. Työntekijämääräkin kasvoi lähes 400 henkeen. Vuosisadan vaihde oli haastava aika, mutta telakka oli jo keskeinen osa pääkaupungin tuotantoteollisuutta ja työtä riitti. Jäänmurtajia rakennettiin jo varhain. Ensimmäinen jäätä särkevä alus tehtiin vuonna 1910 ja ensimmäinen jäämurtaja vuonna 1914. Molempia tehtäisiin vielä paljon. Vuosisadan alun kuohunta toi uusia tilauksia ja ensimmäiseen maailmansotaan päättyvällä jaksolla Hietalahdessa rakennettiin yli 60 alusta, pääasiassa Venäjällä. Sotavuodet toivat nekin lisätyötä. Kaikkiaan korjattiin 135 sota-alusta ja telakoitiin yli 400 alusta. Vaativissa korjaustöissä oli usein kyse uuden rakentamisesta enemmän kuin vanhan korjaamisesta. Työntekijöitä telakalla oli jo 1500 henkeä. Suomen itsenäistyttyä telakalle rakennettiin höyrylaivat Suomen poika ja Suomen neito. Suomen pojan vesillelasku vuonna 1921 oli juhlallinen tilaisuus, jota todisti tasavallan ensimmäinen presidentti K.J. Ståhlberg. Telakalla oltiin kehityksen eturivissä. Vuonna 1935 höyrylaiva Orion oli suurin Suomessa rakennettu alus. Talvisodan alla valtiolle rakennettu Sisu taas toimi poikkeuksellisesti sekä jäämurtajana että sukellusveneiden emälaivana. Talvisota hiljensi telakan ja vuoden 1940 alussa ainoa työ oli Kotkan pommituksessa vaarioituneen jäämurtaja Tarmon korjaus. Korjaukset tehtiin 5 viikossa ja Tarmo ehti vielä mukaan Suursaaren taisteluihin. Sodan jälkeisinä vuosina telakalla tehtiin pitkään sotakorvausaluksia Neuvostoliitolla. Helsingille rakennettu satamajään särkeä Tursakin luovutettiin sotakorvauksena itään. Sotakorvausaluksia rakennettaessa koulutettiin samalla telakalle uusia laivanrakentajia.
Sotakorvausurakan jälkeiset vuodet olivat kiireisiä. 1950- ja 1960-luvulla vesille laskettiin toista sataa moottorialusta. Pelkkiä jäänmurtajia oli 20, mutta myös lukuisia matkustaja-aluksia rakennettiin. 1960-luvun lopulla aloitettiin risteilijöiden rakentaminen. Tästä on sittemmin kehittynyt yksi suomalaisen telakkateollisuuden päätuotteista. Jäänmurtajien suunnittelu on haastavaa. Alkuaikoina käytössä ei ollut jäälaboratorioita testausta varten. Telakalla riitti kuitenkin käytännön kokemusta, jota saatiin vuosi vuodelta lisää. Ensimmäinen oma jäälaboratorio avattiin 1960-luvun lopulla. Suomen valtio oli telakalle tärkeä asiakas. Valtiolle rakennettiin lukuisia jäänmurtajia, toinen toistaan suurempia ja tehokkaampia. 70-luvulla keskeisiä olivat urholuokan vahvat jäänmurtajat, joita toimitettiin sekä Suomeen että Ruotsiin. 1970-luvun lopulla rakennettiin suomalaiselle tuttu Finjet. Se oli ensimmäinen kaasuturbiinikoneella varustettu nopea matkustaja-alus. Hietalahti oli jäänmurtajien rakentajana maan kärkinimi. 1980-luvulla siellä rakennettiin lähes kaikki maailman jäänmurtajat. Menestyksestä huolimatta telakan omistaja Wärtsilä Meriteollisuus ajautui konkurssiin vuonna 1989. Toimintaa jatkoi uusi Masa Yards, jonka perustajina oli muun muassa Hietalahden johtaja Martin Saarikangas. 1990-luvulla Hietalahdessa rakennettiin pääasiassa loistoristeilijöitä. Vielä uuden vuosituhannen alussa matkustaja-alukset olivat tärkeässä roolissa. Tänä päivänä täällä Helsingissä keskitytään arktiseen merenkulkuun ja erikoisaluksiin. Toiminnasta vastaa 4-vuotias Arctic Helsinki Shipyard, joka on juhlavuoteen mennessä valmistanut 3 jäätä murtavaa erikoisalusta. Tilauskannassa odottaa 6 alusta. Telakan 150-vuotinen historia kertoo huippuluokan laivanrakennustaidoista. Maailman parhaat laivat rakennetaan vain vankalla ammattitaidolla, ja tässä työssä jokaisella on tärkeä tehtävä. Tämä on työtä, josta voi olla ylpeä. On hienoa olla laivanrakentaja.